Mukavaa maanantai-päivää ja tervetuloa uudelle videolle. Aina kiva, kun näkee aina kaikki, mitkä on kesken, kun on kaikki remontit kesken. Ei se mitään. Hei, nyt mä menen laittaa uutta linnunpönttöä, kun sain lahjaksi yhden, niin vaihtaa yhden rikkinäisen. Niin tehdään nyt maanantai-tuimaan ensimmäiseksi se. Tää on tässä nyt tullut tehtyä muutakin, mutta en ole nyt kuvannut mitään. Mutta mennään tekemään tämmönen homma nyt ensiksi. Niin kuin kuvantalosta näkyy, niin on tullut vähän viileä ilma, niin lipokin pitää laittaa päähän. Tosiaan tämmöisen kätevän näköisen linnunpöntön sain, niin mennään laittaa toi paikalleen. Ei ole hirveän hyvässä kunnossa tuo, ja vähän on kiristynyt noin nauhatkin tuohon puun ympärille, että päästetään se irti. Tai leikataan irti. Dorkat yrittää koko ajan karata. Mennään tuonne autotielle. Nämä kaksi pysyy hyvin kyllä. Näkyykö ne tuolta? Pysyvät hyvin. Kyllä täällä pesiä on rakenneltu, niin kuin mä oon huomannutkin. On muuten paksuuskin tuota. Katsokaa. Tosi paksu. Puolet tästä. Vissiin useamman vuoden pesä. Joo, sillä polveista. Siinä varmaan aika hyvin. Mitäs mä saan tää? Eli tohon mä nyt sitten laudotan tän yhden sivustan. Ei nyt laudat ihan siihen asti riitä, mutta pääsee vähän matkaa eteenpäin ja lampolaa eteenpäin saa rakennettua.
eteenpäin hommia. Ei ihan riittänyt, muutamasta lankusta jäi vajaaksi tuo homma, mutta huomenna jatkaa sitä hommaa. Ihan hauskan näköinen ja kivan näköinen kuitenkin tulee, vaikka on vanhaa käytettyä lautaa, niin hyvin pystyy käyttämään uudestaan, varsinkin tommoseen kohteeseen. Erittäin hyvin. Taas tuli semmonen mielenkiintoinen juttu vastaan tässä, kun on ollut nyt tänä kesänä vähän tämmönen juttu, että meidän kanat tai ankat tykkää hengällä tuolla tiellä välillä, etsivät matoja kaiken näköisesti. Ihmisiä ärsyttää ja kismittää se, kun ei voi ajaa satasta tuossa tiellä. Ja ymmärrän, että se ärsyttää. Mä ymmärrän sen hirveän hyvin. Mutta nyt oli toi joku soittanut petoyhdistyksen, onko se puheenjohtaja vai mikä hän nyt on tuo nimike, mutta kuitenkin kuka vastaa aina, jos sattuu jotain peto-ongelmia ja muita, niin soittanut sinne, että kanat on karkuteilla. Vissiin halunnut, että ne amputaan, en mä tiedä. Mutta ei voi tulla tänne sanoa mulle, että hei, sun kanat on tuolla tiellä. Ihmiset on jotenkin niin, en mä tiedä. Miksi ei uskalleta sanoa suoraan, tulla pimpom, hei, sun kanat on tiellä, tiedät sä, että ne on karannut tai jotain sinne vastaavaa. Mutta ei, aina jotain toista kautta täällä paikalliset tykkää. En mä tiedä onko ne paikallisia vai onko ne nyt kesäasukkaita vai mitä mahtaa ollakaan, mutta jaksavat länkyttää tuosta, että eläimet on tiellä. Ja mä edelleen niin kuin ymmärrän sen, mutta tietyllä tavalla mä ärsyttää ihmisissä se, että kuvitellaan, että meillä ihmisillä on täys oikeus tehdä kaikkea mahdollista. Viedä eläimiltä elinolot ja niin poispäin, mutta nyt nousi savu mun päästä. Mutta joo, tää on se syy, minkä takia mä haluaisin miksi mä haluaisin muuttaa syrjäseudulla vielä enemmän, että mä saisin rauhassa elää eläinten keskellä ja eläimien kanssa, ja ne saisi liikkua paljon vapaammin. Ei olisi ärsykkeitä sitten muilla ihmisillä, ja mua ei ärsytä muiden ihmisten ärsyttyvät kommentit eläimistä. Tuli tällainen mieleen, kun tykkään tuosta kierrättämisestä, ja tietenkin kun on ollut heikonlaisesti rahaa ja pitäisi kumminkin rakentaa kaikkea, niin sitten kun mä haen kaikkea ilmaistavaraa, niin kuin puutavaraa ja muuta, niin sitä on silloin tällöin saanut joiltain tätä muuta vähän tämmöistä ihme nurinaa, että ei tuossa ole mitään järkeä ja niin poispäin. Mutta mä saan ainakin itse siitä hyvän mielen, kun mä saan tehtyä kierrätystavarasta suht hyvää asioita tehtyä niistä. Ja tuossa kun mä olin puuseppä koulussa, niin se oli ihmiselle sellainen vitsiaihe, että kun mä yritän säästää ja kierrättää, ja joilla se meni ihan niin ihon alle selkeästi, että niissä rupesi oikeasti vituttaa se, että mä yritän saada ilmatteeksi asioita tai hankkia ilmatteeksi, mitkä on myös roskiin. Niin mun mielestä se on niin kuin tyhmää, että keneltä se on mitenkään pois, jos mä myös roskiin, niin jos mä käytän ne. Niin tekee varmasti niin tekee moni muukin ihminen. Mun mielestä se on jotenkin fiksua kierrättämistä, että niin kauan kuin tavara on käyttökelpoinen, niin miksei sitä käyttäisi. Niin tämmöinen tuli tuossa mieleen, kun mä noita hommia tänään tein. Tulee aina mieleen aina yleensä toi puuseppäkoulu, kuinka ihmiset puhuu välillä niin sanotusti paskaa, tai niin puhuu ihan paskaa niin kuin noista asioista ja kaikkea. Mua se ei yleensä niin kuin ottaa enää kiinnosta. Mulla on ihan sama, mitä ihmiset on mieltä, mutta ei mua silleen haittaa, mutta ihmetyttää vaan aina se ihmisten käytös ja sitten miten se on keneltäkään pois, miten mä haluan elää. Niin kuin, se on niin kuin outoa. Tänään on tullut hyvin esille just se, kuinka ihmisiä saattaa joku asia kyrsiä oikein paljon, että kun mä pyrin elämään omavaraisesti, niin jotkut sitä niin kuin oikeasti ärsyntyy toden teolla.
olisi sunnuntai-päivä ja pitäisi laittaa kani pois tänään. Nämä on semmosia päiviä, kun ei ne ole kumminkaan niin hauskoja, vaikka näitä teurastushommia on tehnytkin, niin silti enää koskaan niin kuin... Niin, ei tommosia teurastushommia välttämättä aina totukaan. Niin kuin huomaatte, kuva vaihtuu mun pelihuoneeseen ja jostain syystä nuo videot korruptoituu. En tiedä mikä siinä on. Paljon on opittavaa, vai onko mun kännykäs. Mä oon yrittänyt katsoa, että onko mun kännykäs joku asetus väärin, mutta ei näyttäisi olevan. En tiedä mistä johtuu, mutta näin nyt kävi. Me ollaan jo lokakuun loppupuolella 24.10. kun mä tätä kuvaan. Kiirettä tässä on pitänyt, koska mä pidän itseni aika kiireisenä, vaikka olen sairauslomalla ja voin sairauden kanssa ongelmia, niin silti mä yritän tehdä paljon asioita, jotta mä en velloisi semmoisessa surussa tai semmoisessa pahassa mielentilassa. Kiitos uusille tilaajille, kiitos paljon vanhalle tilaajille, kiitos kun olette katsonut videota ja tykännyt videota, saa tykätä, saa jakaa. Olen tässä nyt paljon striimaillut pelejä ja sitten myös teen YouTubeen Official Papa Pelaa-kanavalle myös pelivideoita ja sitten nyt näitäkin editoin ja tietenkin nuo remontit ja kaikki, niin kyllä mä pidän itteni hyvin kiireisenä. Katsotaan nyt tuleeko joka viikko video, kyllä kuukaudessa ainakin pari video varmasti tulee, mutta pystynkö joka kuukausi, joka viikko videota tehdä, en tiedä, ehdinkö mä kuvata. Se on niinku se, että aina pitäisi olla se kännykkä kädessä ja kuvata jotain, ja kun mä haluaisin jotain järkevää, jollain tavalla järkevää sisältöä, ainakin omasta mielestäni kuvata, niin sekin on semmoinen homma. Mut joo, hei, mahtavaa Halloweenia se vissi on nyt tulevana viikonloppuna ja siirrytään talviaikaan, niin mukavaa talvin odotusta. Me nähdään jälleen kerran uusilla videoilla. Moikka moi!